Joo, niin on meilläkin. Mitä 8. Niin. 8. luokka, joo. Niin, Sonja on 7. Joo. Ja meidän Saulin poika Mikael on 7. Ensimmäisen sitten 8 ja 9 käyvät siellä. Sitten menevät lukeen. Joo, kyllä. Matias on 2. Matias on 7. Joo. Sitä mä tykkäsin, että Vilma ja Matias on varmaan niin kuin Elsa ja Iivari suurin piirtein sama aikaa. Kyllä. Ihana, kun sai kunnon pullaa. Niin ja huono, tässä on käytetty sahramia. Ei sahramipulla, joo se on. Äitillä oli tämmönen vati, mutta sininen. Ruotsalaiset Mitä? Ruotsalaiset on kato sahramipullaa leiporeita aina ne on ollut kiinimpiä. Se on tosi kallis mauste. Joo, sitä ostaa sille puoli grammaa sinne pikkupussi, siitä saa pullot tehtyä. Meillä kävi kerran, me ostettiin just Esa Tukian kanssa ja me oltiin taas tekemässä jotain ja sitä piti kato riisiin laittaa värit, sillä voi väritä mitä vaan. Niin Stockmannilla käytiin kaupassa ja ostettiin tietysti hirveät kasat kaikkea noin ja ei sitä sahramipussia kato, kun se on semmoinen pieni, ei sitä ollut missään kun me tultiin. Joo, se on maailman kalliin mauste. Niin. Joo, tämä vain harva käyttää pullaa. Ja se Ismohan oli silloin käyttänyt saframia siinä, kun se laittoi meille ruokaa. Joo. Miten se oli käyttänyt sitä? En muista. Riisiä varmaan. Riisiin usein laitetaan sen väriä tai... Oli. En muista mihin se oli laittanut, mutta se ainakin kertoi, että saframieksi. Joo. Sillä. Onko täällä Helsingissä täällä on hauska asua ja muuttaisitteko te pohjoiseen? Ei. Vaikea sanoa. Ei. No en varmasti. Vaikea kai se on muuttaa. Eihän näin niinku semmosia työt on että se olisi ihan samalla tavalla, että millaisessa kaupungissa ne asuisivat. Aivan. Ei ne nyt ole keskustassa sen enempää. Niin, Aika harvoin missä leikkaa. Ne on ne omat harrastukset. Koti ja Vieläkö Kupianne on siellä? Elsa käy keskustassa päivittää, kun se on siis koulussa. Ei ole. On se, onko se siellä vielä? Ei se ehkä ole. Onko se hallintopuolella? Ei. Keilkupia. No mä en ole, kyllä täytyy sanoa nähnyt sitä, että ehkä se on, onko se jäänyt eläkkeelle. Onko ne sen Esa Kupiaisen kanssa sukulaisia? Ei ole. Mutta voiko se ei se vielä voi olla eläke, jos ei ole Se on niin eri aikaa tietysti sieltä. Niin. Eikö Riikona ole lähtenyt pois kanssa? On joo, Riikonen, mutta... Ei välttämättä kovin aina kakkana sitä kyllä. Mutta kyllä ne lennosta saivat sen varamieheksi. Eikö se esityksen? Aivan, joo, se oli se hauska kyllä. Niin. Huomasitteko te mitään? No minä huomasin, kun mä ajattelin, että nyt on niin kuin naama muuttunut, mutta mä ajattelin, että no ehkä te olen katsonut huonosti ja tässä vähän näin. Sillähän oli meikkiä jouluna. Kato, kun ne ei pysty, ei kerennyt sitä maskia laittaa. Ja kun mä ajattelin, että no onko ne vähän puistanut välillä, mutta me koko ajan seurasimme. Säkö huomasitkin? Huomasin, totta kai. Minä en huomannut. Kun siellä on niin monta katsottavaa. Joo, mitä siellä laulee vaihto kesken näytöksiä? Joo, kyllä ääni. Kyllä. Ensimmäisen näytöksen aikana, niin se rupesi olla vähän sellainen takkuisen kuulunen se Tommi Hakala. Ja sitten se asui siinä lähellä, onko se nyt Korkeakangas, joo. Se asui siinä lähellä, sitten se pisti vaatteet päälle, se on kakkosmiehet. Tunneeko sä muuten semmoista ihmistä kuin Huttunen Anna oopperassa? Hänestä tuli viulun äänen johtaja. Valittiin 200. Meidän naapurisi. Äänen johtajaksi pääsi. Mutta hänellä on nyt toinen suku, niin kun hän meni naimisiin. No se on Mutta Anna kuitenkin, Anna Huttunen. No ei Huttunen, kun kerran sukunimi muuttuu. No, Tine Huttunen voi, sillä olla Huttunen oma, voi olla, että ei ole ottanut. Onko se meidän orkesteri valittu? Oopera. Teidän oopperatalous. Niin, siis se pitäisi olla samassa orkesterissa. Joo. Mutta Mutta se on niinku viulun äänen johtaja. niin. Kun se on viulun Siis se erikoissoittaja. Niin, No hän soittaa vaikka mitään. Katsoko, siellä on niinku kakkosviuluääniä, niitä on 3 kappaletta ja sitten on konserttimestari. Mie katsoin netistä. Joo, että heillä oli paljon. 110. Nyt korjaus on se Altto. Altto. Saiko se sen paikan? Hän sai. Anna. Okei, joo. 200 oli siinä valinnassa, niin Anna otti sen. Joo. Se on opiskellut niin monessa ulkomaassa. Niin. Tuolla missä on.
Se oli tuolla nyt kirkossa. Käytiin siellä ehtoollisella Hekinenkin. Missä kirkossa? Meidän Helsingin pitää vanhassa Pitämässä. kirkossa. Ei pitää. Ai, Pikkurilaan. Siis Vantaan Pyhä Laurin kirkko. Virallisella Vantaan Pyhä Laurin kirkko, ei Helsingin. Helsingin Pyhä Laurin. pitäjä. Se on Helsingin pitäjä. On, mutta ei se ole enää Helsingin Siinä pitäjä. luki kun se kyllä on siinä nykyään virsikirjassa. Älä Laura viittaa semmoisia asioita, joita sä et tiedä. On Helsingin pitäjä. Miksi virsikirjassa luki, että Vantaan Pyhän Laurin kirkko? Niin. No se on toisaalta niin. No niin, no mitä se, onhan se Siksi sitten täällä paljon puhutaan siitä Helsingin pitäjää. No se on aikanaan. No, siellä kaikki papit oli naisia. Niin myös on Laura, että itse asiassa kun katsoo, kun nuo naiset on tuossa liehtoissa, ne alkoi heti siivoamaan niitä pöytiä. Miehet kun olisi ollut, niin ei ne mitään olisi pannut vaan puput päälle. Ja... Mutta se, että alkuhan ne siivoamaan ehtoollinen sitä annettiin, niin se, että se kuppi pantiin siihen, missä ne puhtaat kupitkin. Ei. Eikö se oli seuraava kerros? Seuraava kerros. Ai se otti sieltä alhaalta. Aha, no sitten minä ymmärrän. Sitä minä Oliko se vähän vaikeaa olla sitä? Minä versin jättää sen siihen. Minä versin jättää siihen. Ei, kun minä menisin jättää siihen sametin päälle. Seuraavalla kerralla pannaan taskuun, nehän on. Katsotaan, meillä otetaan se kuppimatka ja pannaan sitten silloin keräilylaatikko. Takana siellä. Ei, kun keräilylaatikko sinne. Mutta se oli sitten hyvä järjestys. Näithän sä, kun ne papit tuli siihen, niin se otti sieltä alta. Joo. Niin. Ei minun hoksuttimet. Ei se näin niin kauan. Näin, niin. Kaikki kasvaa niin. Joo, se näkee, kun silloin silmälasit. Ei minä, kun mulla oikeasti kaikki kasvaa. Mulla on ollut ihan sokea. Viime viikolla sai lasit. Niin mä huomasin, että herranjestas, miten ryppyinen nainen katsoo peilistä. Voi olla ja toiseksi, että miten meidän talo on näin nuhrunen. Äkkiä voiko se aloitin siivoamaan. niin. Voiko se olla kaihi? Se voi olla hyvä, se on hyvä homma. Joo. Tuolla yhdellä tuttavalla, niin se on kanssa eläkkeelle jäänyt nyt Kari, niin sillä on aina ollut semmoista valtavat pullonpohjat. Ja muistan, kun se saunassa katsoi, että kun se ei halunnut laittaa takkaan kuusta, ettei se poksu sieltä, kun se yritti selvittää, että kumpi on kuusteen pöydä. Täysin umpisokea mies, niin nyt sillä on kuule aivan se, kun kaihi leikattiin, niin samalla korisivat näön sitten. Nyt on aina semmoista pikkulasia. Niin se silmälääkäri sanoi, että ole onnellinen, että sulla on vain kaihi. Niin. Vain kaihi. Mutta se ei ole kypsynyt vielä siihen, että pääsisi julkiselle puolelle leikkaukseen. Eli yksityiselle pääsisi justiin vaikka tänä päivänä 3 000 €. Meidän lääkärit mitä se sitten ei selviä 3 000 2 silmää. Mitä se kypsyminen tarkoittaa? Niin Perkki on Yrjö sanoi, että no kuuleko, pistät kalan keitinveteen kiehuntaan ja katsot minkälaiseksi sen silmät menee, kun se kypsyy. Niin. Sitten on kypsynyt. Kaihin silmät. Niin sitten kohta. Harmaavaa. Minulta on hoidettu kumpikin silmä. Leikattu kaihia. Nyt on niin hyvä kaukonäkö, että ei puhettakaan tarvitse. Niin. Mä näin noppineulakin tuolla, kun en nähnyt mitään. Niin kuin Laurakin kertoi, että oli kotiin niin likainen. Oli niin likainen, kun mä tulin sieltä leikkauksesta ja joku päivä meni. Mutta sullahan käy siivojat sen. No nyt te kehutte niin, että on niin tarkat näyt. Niin näin. Minä sanoinkin Lauralle, että se oli ollut minun boksissa ennen kuin sillä oli tämä näkö, niin mä ajattelin, että se tulee, eikä mä ole täällä siivonut yhtä, että nyt se katsoo isolla silmällä sillä, että oliko täällä pölyä. Ei, mutta oli se ihmeellistä, ja kun meidän Virtissä katsoin, että aikaisemmin se on sen verran iso. Kiitos, oli vaan ihana kahvi. Kiitos. Ja niin sen verran iso, että minun silmillä ei nähnyt nurkia. Niin näin kuin toisella, kiitos. Niin sitten kun pani silmälasit, niin tuli kulmat kaikki ja näki ja näki lukea telkkaria. Kiitos ei, kiitos ei. Lähinnä se on silmällä. Sitten mä ihmettelin, kun
mökilläkin joskus, niin aina kun tuli käymään, meillä kotonakin tuli käymään, niin se saattoi ottaa luutua ja alkaa jostakin jylsäämään. Niin. Sitten mäkin itse hoksasin jossakin vaiheessa, että kun oli silmälasit päässä, että aijaa, minun pitää näköjään alkaa käyttää kans laseja, kun mä siihen. Kotonakin, niin. Joo, ja niin, Ihan tosissaan. Joo. Sama oli minullakin, että en mä nähnyt mitään. Mä aina Eerollekin sanoin, että no, kannatteekohan sitä kuukauden päästäkään tulla se siinä, vaikka minun mielestäni täällä on aika siistiä. Sitten no, täytyy se käydä kuitenkin, kun on niitä villakoiluja siinä. Mutta nyt sinun olisi kannattanut vasta niin tätä ensi viikolla, kun me ollaan pois lähetty. Sehän kävi nyt. Torstaina. Hän kävi toissapäivänä meillä. Joo, mutta se olisi ollut järkevämpää, että kun me lähdetään pois, niin olisi tullut No siihen. ette katselisi sotke naisiin. Menikö teillä hyvin myyjäsi? Tuliko paljon rahaa? Naiset tänne sotki. Tuli. Eilen on ollut meidän Mikaelin luokalla kanssa. Joo, no miten siellä oli käynyt? En tiedä miten on käynyt. Siellä oli mummon nostattanut pullataikina unohtut piisin kulmalle ja se toistavuorokautta nousi siinä niin kuin niin Nousi. muisteli, miten pullataikina. Tuo olisi kyllä kirjoitettava johonkin Kesy. No mie laitoin sinne, mie panin sokeria sinne väliin, tehin postonkakuun ja vakea marmelaatia väliin. No niin. Sokeriahan sitten oli käynyt pois. Niin. Ja hyvän näköinen se oli, en tiedä miltä se maistuu. Kyllä minä olisin kanssa heittänyt, jos en olisi koskenutkaan, kun tunkiolle heti. Joo, en olisi uskaltanut. Ei Meillä oli puhetta. Satraalan kanssa, minun tytöllä oli. Ja silloin korkeintaan Silloin alkaa. 11-vuotias tyttö, niin sitten niillä oli kans ja Sanna oli tehnyt sitä tuon porkkanapiirakana. Niin se oli aina väliä, äiti, enää 3 piirakkaa. Menee kuin kuumillekin. Niin ja se oli sitten Sanna, että se oli varmaan ylpeä, kun hänen se piirakka oli mennyt. Ja että on tuolla toisilla vielä kakkuja tuolla. Menee kuumillekin. Joo. Joo. Näin on, mutta se, että kun me tulin, mulla oli runopiiri pikkujoulut ja me sieltä tulin kotia, niin eteisessä jo niin nyt haisee. Niin me heti Niilolle, että että tänä aikana kun piti alkaa kaljaa vetää. Se haisi se käy. Se tuli eteiseen se haju, mutta en muistanut Mutta aika hyvin pitää kyllä olla. Joo, Siis tuosta semmoinen neuvo, että pidä mieluummin keittiössä niitä taikina. Ensi kerran minä vein, mutta kun sanotaan, että nostattaa lämpimässä, niin minä panin pikkujakkara ja muurin. Mutta se oli vähän siinä katveessa. Olohuoneessakin kulette sen. Ja jos lehdessä lukee, että muoniossa ovat syöneet jotakin pilantunutta pankin myyjäisessä ja kukaan se on voinut ostaa, niin älä kerro. Älä leivän juurikin. Sitähän käytetään. Älä muillekin siellä voi olla kuule mulla on paljon suurempia syntejä. Enkä minä edes muistanut kirjoittaa. No siellä on varmaan saanut jo ennen kuin olet ehtoolliselle käynyt, niin sä oot saanut siellä jo ne anteeksi. Koska ei sinun vanhat synnit tule perässä. Joo. Ja se oli yksi Lapinmieskin, kun oli ollut sairaalassa, Niilolla oli kurkkukiinnoissa sairaalassa ollut ja sitten oli pappi tullut siihen. Niillä oli samassa huoneessa yksi vanha Lapinmies. Pappi tullut käymään ja se oli alkanut puhumaan sitten syntien anteeksi. Sitten se, mulla on kyllä niin paljon, että ei niitä kyllä ne, että kyllä se pyhä, ettei ihan muista niitä kaikkia. No kyllä se pyhä henki kirkastaa. Ja niinkö? Lapilukko sanonut sitten. Täällä on niin paljon, ettei niitä muista. Kyllä. Pyhä henki. Joo, olipa tosi Milloin sinulla on lähtö? teidät tavata. No, mulla on 4 tuolla harjoituksesta, ei mun tarvitse lähteä sitten varttia vai? Kello on vielä paljon. Voi. Kello oli jo yli Koska sulla on se konsertti. 3 yli jo. Niin, mulla on harjoitukset ensin, mutta se on sen Sakroksen harjoitukset. Sen perätä. Niin, sitten se on se, harrastamaan Kavelimessa. Ai! Niin. Meillä on semmoinen oma kurssi. On. Sen nimikin on Kapuhupi, että se on semmoinen, että se ei ole niin kauhean. Joo. No milloin Terhikillä on työt?
Mulla on huomioon. Ai vasta huomenna. Joo. Onko teillä tämä esitys vai mikä on nyt? No nyt aloitetaan Rigolettojen aamuhuveihin. Olkaa Joo. Joo. Se on aina niin kuin muutama tämmöinen, kun tulee uudestaan, niin se on aina vaan muutama. Joo. Onko tätä esitystä nyt vielä? Tiistaina viimeinen, mutta mä en ole siinä. Joo. Onko tämä Rigoletto, mitä se kertoo? Me tähdettiin siihen Rigolettoon. Niin. Mutta mitä se kertoo? Mä en muista mikä se tarina siinä on. Mutta Verdiä. Sehän oli tämän päivän tuossa Hesarissa. Niin se on se oliko siis se, että se... mä en jaksa sitä. Joo, ei. Keksimään, kun mä Joo, niin. nopeasti vaan katon, että Niin. Ja mikä se oli, missä sä olit mukana? Sinä laulu. Mä olin Toskassa. Ai se on Toskassa, joo. Se on hirveä vanha. Olihan tuossakin semmoisia muutama nuori poika, ei ollut Siitä on hirveä monta vuotta. Tässä on jo, minä en ollut laulamassa silloin. Ei ollut laulamassa, joo. Kaljutaisin, niin piti... Joo, minä katsoinkin, että mitenköhän oli nuo hiukset laittanut, kun kaikki oli niin lyhyeksi, että onko ne värjännyt vai... Oliko ne niitä, jotka oli ihan leikannut. Ai, ne oli leikannut. Siinä oli tavallaan se, että kun ne haki niitä poikia, niin siinä on se ehto, että suostuu ajamaan päälle karjuksi. Joo. Ai jaa. Joo. Että ne ei ollut perukkeja. Mutta oli siellä paljon pääkalla. Oli joo, se oli se goottiteema. Aivan, kuinka paljon niitä lienee oli. On se valtava. Joo. On se valtava määrä, mikä siellä on ihmisiä ja kuinka tuli vain mieleen, että kauheata kuinka paljon on maksaa kaikki. Siis se on valtava. Sitä mä oon aina ihmetellyt, että noissa kaikki oopperaesitykset ja yleensä nämä teatterit, niin ne puvut täytyy tehdä niin viimeisen päälle. Niin. Siis saumat ja kaikki, että kun ne tehdään niinku, siis ne on ihan niinku näin. Niin on, joo. Että se on niinku valtava. Sitten on tietysti, että mitä paremmin ne tehdään, että kun se tulee aina uudestaan. No niin, joo, silloin se joo, kestää. se on totta kai. Siellä on Mutta sitä siellä varten käytetään ongelmia. ihan oikeata materiaalia, Joo. ne on niinku oikeat materiaalit, Kyllä. nehän ne maksaa. Niin. Ja sehän se oli, kun Kupien oli, kato, meillä oli tuolla oopperassa, kun se oli tottunut siihen, että Aivan. ja mitä nyt meilläkin, kun mudassa siellä, niin tarviiko sisässä niistä, kun ne huusi kaikki, että pitää olla kuule kateessa sauna. Ja ne olivat, oi jumala siu. Mutta kun on oopperassa tottunut näkemään, että kaikki tehdään niin viimeisen päälle näin, niin onhan se vaikea niin ymmärtää, että täällä voisi vaikka mennä harsimautua ihan sama juttu. Niin. Se on tietysti, nekin on sitten ammattilaisia. No totta kai, tietenkin, totta kai. Mites koska sinä olet töissä tuolla Helsingissä vai Kärrosoossa tai jossain, että niin joskus vuoden päästä tai sinä voisi tulla katsomaan, kun ei saa tulla. Pyräittää tuolla. Meidän täytyy vaan kyllä tulla konseptia yhtään syltä. Ja sä käyt tuolla meidän maallakin jossain esittämässä joskus tai harvoin. Niin. Kyllä tulla laittaa sulle viestiä. Laitu, joo. Olisi aivan ihana. Mä kyllä niin mietin siellä tai kattelin siellä VRSO, siellä mainostaa kauheasti tuolla musiikkitalossa teidän siellä ja kaikkia harjoituspaikkoja. Kattelin, ja mä kävin nyt musiikkitalossa pari viikkoa Helmiä ja Timanttia. Katsomassa, on se mahtava talo. On se niin hieno ja se piha laitettu niin kauniiksi. Kivet on niin nätisti ja se meri näkyy siinä ja on niin rauhallista siellä pihalla, kun kävelee rautatieasemalla taksi. Tai ei tarvitse edes kävellä, koska siinä oli se taksiasema tullut siihen lähelle. Uusi. Muuten niin, sori vain, niin Esa, se sinun Torvikon levy, mikä sä olet antanut sinun, se sololevy. Niin, no ensin silloin vähän sen olen kuunnellut. Sitten viime viikolla oli semmoinen, että ei oikein tiennyt, että mitä haluaa kuunnella ja pistäpä tuon Esan torven tuohon. Ja herra jestas, kun se oli niin rauhoittava. Jaha. Se oli niin rauhoittava, että siis mä olin aivan ja seuraavana, oli semmoinen tunne, että mulla on noita klassisia niitä kanssa, mutta kun tuntui, että ei hitto, jos minkä otti käteen, en jaksa, enkä radiosta ei tule mitään. Panin sen, niin se oli aivan
Me kuuntelin aivan niin kuin uudestaan sen. Ja se oli kyllä siihen kohtaan. Ja kuuntelin seuraavana iltana taas uudestaan ja nukahin siinä sitten. No niin, ei muuta kuin ei jatkossa. Ei ollut ollenkaan, ei se ollut ollenkaan hirveä. Kyllä, se on hyvä levy. Se on hyvä. Ja rauhoittava. Se, että eihän minä niitä säveliä tunne siinä, mutta samassa sille torven ääni. No mitä te itse, kun te käytte niinku, haluatte jotakin musiikkinautintoa, niin mikä se teillä on? Mikä Terikki sulla on? No, meillä vaikka mitä, meillähän on tuossa Spotify-sieltä voi kuulla mitä vaan. Ei, mutta että jos sä lähette konserttiin tai johonkin. Se on vähän silleen, että kun on aika monta iltaa töissä itse ja sitten on muksujen kaikki matinaat siinä päällä. Niin. Sitten jos sattuu olemaan vapaa ilta. Ihan mielelläsi mun kotona. On. Niin. Ottaa ihan niin normaali katsoa vähän iltauutisiakin. Ja Just. Kyllä voi käydä tuttuja, on paljon hienoja biisejä, esimerkiksi kun on Kuhmossa soittamassa. Niin siellähän tulee käytyä konserteissa sitten, kun ei ole itsellä soittamista, niin menee tietysti katsoa jotain. Siellähän on niitä intiimiä. Mä oon 2 kertaa ollut siellä Kuhmossa. Ja se on kyllä, onhan se siellä koulun luokalla, kun jotkut viulut tai jotkut oikein. Ei, nyt siellä on kuule hieno Kuhmotalo. No niin, siellä onkin, silloin ei ollut sitä Kuhmotaloa vielä, silloin mä kävin. No mitä se Ihko soittaa? Trumpettia. Trumpettia. Niin, sitäkö se on kyllä ihan... Sillähän se saa tyttären pehmeäksi. aivan. Niin. Kyllä. Kaikki ollaan tehty siihen tähdet. Ei se nyt. Niin, tie suoraan tyttöjen Joo. sydämeen. Joo. Kyllä, musiikki on elämä. On. Esa pääsi meille laulaa. Mä en tiedä, onko se kohtuuton vaatimus toivon. Ihana se Esan kappale. Laulu huikottaa. Jos hän haluaa. Onnistuisiko? Sitten me lähdetään. Sitten me Saadaan meidät pois sitten. Ei, mutta kyllähän me, eikö me trumpettia sitten kuulla olla? Ei. No olisi ehkä sillä mahdollista, että kun mulla on sellainen orkesteribiisi, niin voisi ehkä jotenkin yrittää säästää, ottaa Elsa tai soittaa ihan oman Hyvä. Se on hienoa. Joo. Se oli se toinen. No niin. Ei hädällä laulaa. Joo. Ei tätä No saatais olla. Olisihan sulla se joulu. Mä säistystä se sun oma kamotti. Siinä on niin ihanat sanat. No jos ei muista. Muistaa. Tässä on vähän sitten traagisia aina ne sanotukset. Sehän kuulee. Esahan viimeksi sai. Meillä on tekeillä se Halleluja, sen sä voisit esittää sen. Voi että se on. Mä tykkään sanoa, että mä voidaan Elsan kanssa pieni kiista, kun siellä on semmoista popstaraa äänenkäyttöä ja mun mielestä se on... Aha, ja äiti, joo. Koittanut sanoa, että laulan Se on suoraan. kohdalla. Se riippuu mitä on. Niin, kyllä joo. Sehän on hieno kappale. On. Joo, Me otetaan kaikkia vasta. Me ollaan kuule kaikki ruokaisia ja puhua vaan. Jossa se Ipon soitiosa voisi jo hakea sitä vähän lähemmäksi. Lämmin. Ei unohdu niin kuin viimeksi, kun me ei kuullut. Se jotenkin aina pakkaa unohtumaan. niin. Voi mä muistaa, kun mä olin viimeksi, täällä oli Kati ja Mutta maistuuko teille pieni nöpsykkä sitten musiikkiesitysten? no ei se ole minukaan, kiitos meillä on kotona. Otetaan sitten. Kiitos. Maistuu. Niin muistaaksä Esa, kun mä kävin täällä viimeksi, sä menit alakertaan, hyppäsit tähän koskettisoittimeen ja sitten nämä lauloi yhdessä. Eli kun sä soitit jotakin ja lauloiko joku? Se oli 3-miehinen orkesteri tuolla alakerrassa. Lauletaan nyt Anetänille jotain ja sä soitit ja soititko sä vai lauloiko sä? Kaikki kun te soititte 3. Mitä se Ipo viritteli? Isä soitti näitä. Isä soitti harmonia tai mikä te? Jaha, joo. Ja te soitte jotakin. Se oli, mikä se oli se kappale? Koska mummokin kiitos, kun Kati. En minäkään, siitä on niin jauhaa. Monta vuotta. Meillä on tarkoitus, että me lähdettäisiin Piteperjantaisiin Lappeenrannan kautta Savonlinnaan, niin oltaisiin siellä sitten.
Joo. Miten te joulun, oletteko te? Nyt tulee tänne Tulee Peku tänne. ja Kati. Just. Joo. Mullahan työt tässä koko ajan. Sitten vanhemmat sitten itse omat kuolevat. Se on siinä. Ja aikoisin. Joo. Mulla on vanhin veli oli eläkkeellä. Aivan. Se on vähän se. Joo. Mutta tää onkin ihan sinun joulukausi. Sitten katsotaan, lähtee tuon resuamaan kaikkia lahjoja. Kyllä. Ja ihana tää pöytä. Ja tämmöisen aluksen voi ahtautua sitten osatyötä. Pieni, Esa pieni, kiitos. Joo. Katilla varmasti on kiva tulla tänne. On se tietysti aika matkalla halutaan, mutta kuitenkin minullekin sitten helpompi. Kiitos. Niitä louta sieltä. Tänä on pienä. Niin ei tarvitse ihan yksin. Niin. Ja sitten ei tässä. Kiitos. Ei sitä jouluna. Aivan. Meillä oli oikein tosi kiva, kun me kesällä käynyt siellä, kun Laura oli. Joo. Niin, tosi kiva oli käydä siellä. Oli joo. Minäkin olen aina haaveillut, koska mä raskin nostaa kurvoosevia. Mä muistan elämäkseni, kun Kari oli nuori poika ja mä olin Kemissä. Jäikö teille kesken joku kertomus? Saanko kertoa? Eikö jäi vain kippaamaan? Joo. No kipataan. Saanko mä kertoa sitten tämän asian? Saanko mä kertoa sitten tämän asian? Tämän yhdellä Sä aloitit Karista. kertomassa. Ei, no mä ootin nyt, että keskeytykö jotain. No niin. Kiitos kun kutsuit. Oli kiva käydä. Oli kiva tulla. No niin, minä olin taas nuori leskirouva, niin 40 pikkusen yli, niin Kumuluksessa Kemissä tanssimassa. Ja minun rakas poikani Kari tuli sinne, hän oli semmoinen 30 lähellä. Ja tuli sinne... 30 ja äiti oli 40. Joo. No vähän nyt oli alle, vähän tietenkin silloin oli, koska hän kuoli niin nuorena. Niin Kari tulee sitten sinne minun pöytään, me oltiin Ullan kanssa siellä. Ja mä sanon Karille, että kuule, äiti tarjoaa sinulle seuraavan drinkin. Ihan tosi äiti. Ja tiedättekö, se ei puhunut mitään, kiitos äiti. Se meni ja tilasi sen drinkin ja mulle tuli lasku. Ja se oli kurvouseria. Ja se oli kallis. Se oli tuplaväti. Sanotaan, hän, kun äiti maksaa, niin hän kaikista kalleimman, mitä hän tuntee, hän tilaa. Ja tuli lasku, ja mä sanoin, että mitä sinä tilasit, kun koko meidän ilta vastaa sitä, mitä sä otit yhdellä. No kun sitä kertaa ajoit drinkin tarjotaan, niin minä tilasin kaikista kalleinta ja tuplana. Ja mä oon aina muistanut kurvouserista, että minä joskus ostan itselleni, kun mulla on paljon rahaa. Se ei kenellä kallista, mutta se on ravintolainen. Se oli kallis ja kyllä se sai tietää poika sitten. Että vai niin, että äiti laskuu noin kalliin drinkin. Miten tää näin paljon maksaa tää lasku? Muuten, oliko teatterissa tai tuolla oopperatalossa, siellä kun oli myymälässä niitä palettitossia, oliko ne myytävänä ja käytetty? Varmaankin. Joo, niin se ei näkynyt hintaa siinä. Joo, en nähnyt sitä. Eikö mulla olisi pankkikorttia mukana, niin me pitää. Keno. Ne oli käytetty ja kato, siinä oli aina joku taiteilija. Joo. Sitten siellä on niistä vanhoista esirikuista. Joo, niin joo, siitä kaikkia, joo. No niin, tää No niin, voi. Eikö Elsa laulaa? Elsa ei halua laulaa. Ei halua sinun kanssa laulaa, mutta me kuunnellaan sua. Se on se toivotus hyvän joulun. Joo, Joo, oletteko te harjoitellut tätä? Ei. No ei se tarvitse. Kato, mulla on tätä tavana. no kuule äiti, ihan rauhassa vaan kuule. Isä. Mä voin harjoittaa tätä. Aika yhteisesitys. Mitä se hän on? Älkää sit odottako liikoja. No liian vähän. Muistatko, se oli 50. Soita.
kaikille juhlamielen se, kaikille juhlamielen se, kaikille juhlamielen hyvän tahdon näin tuo. Miten tää nyt? Ei se haittaa. Ei, No niin. tosi ihana. Kakkossakeista tulla. Mitä vaikka mut kotiin? Kakkossakeista. Se kaikille juhlamielen, se kaikille. Joo, kyllä hyvä. No niin, anna mennä. Nää on ihan salaa. Joo. Tää on vähän säätöä, mutta Joo, sehän on aina kun eka otetaan niin. Se kaikille juhlamielen, se kaikille juhlamielen, se kaikille juhlamielen. Hyvän tahdon näin tuo. Nyt kynttilät pienet loistaa, nyt kynttilät pienet loistaa. Jassa, ei tästä tuu mitään. Tulihan sitten. Voiko olisit puhaltanut vielä yksin sen sillä rumpelilla? Puhalla yksin se. Puhalla yksin. Aivan ihana. Tässä on se kappale, mikä se just perjantaina. Okei, joo. Ei sinä päivää. Rumpetti viepi Kauhean puhtaasti laulaa. On sellainen,